Sanotaan, että arviointi on häntä, joka heiluttaa koko koiraa. Et kun lapsethan on fiksuja ja älykkäitä, toisin kuin kaikki aikuiset ei ole ehkä tätä mieltä, mutta lapsissa on niin valtavasti potentiaalia ja luovuutta ja fiksuutta ja mahdollisuuksia oppia niin kuin vaikka mitä, niin me pystytään arvioinnilla merkittävästi kapeuttaa sitä heidän maailmaansa ja saada se semmoisen niin kuin aikuisen asiantuntijan näkökulmaan, joka on lapsille usein vieras ja vieraannuttaa heitä kiinnostavasta tiedosta. Ja arviointi on semmoinen, että fiksu lapsi ja nuori niin oppii oikein, sitä kutsutaan vihjeiden hakukäyttäytyminen. Hän oikein niin kuin hakee vihjeitä, että mitä mitataan. Usein luennoillakin ensimmäinen kysymys on, että tuleeko tämä tenttiin ja koulussa tuleeko tämä ylioppilaskokeisiin. Ja mikä ei niin kuin tule, niin totta kai fiksu ihminen satsaa siihen, mitä mitataan. Mistä seuraa se, että se arviointi ei ainoastaan arvioi sitä oppimisen lopputulosta, vaan arviointi suuntaa sitä, mihin ihmiset satsaa. Ja sen takia se on niin vaarallista ylikorostaa suoriutumista, arviointeja ja kaikkea tällaista, koska silloin ihmiset ei satsaa oppimiseen, vaan he haluaa olla parempia kuin muut ja vertailla itseään muihin. Ja motivaatio-oppimistutkijana me tiedetään, että se on paitsi niin kuin uuvuttavaa, niin myös älyllisesti köyhdyttävää ja hyvinvointia niin kuin heikentävää.